Tervetuloa politiikan katsauksen pariin. Presidenttipelistä sen verran, että on vähän pientä muutosta tapahtunut tässä ajattelussa, että Mika Aaltolan kohdalla, että toki tähän vähän vaikuttaa muiden mielipiteet ja perustelut ja heidän perustelut, mutta tähän kantaa, että Mika Aaltola nyt ei olisikaan ihan välttämättä sitten niin hyvä presidentti, mutta en nyt vielä potkisi kuitenkaan kokonaan pois, että vähän tuntuu siltä, että mielipiteet ei ole tarpeeksi selkeitä kuitenkaan. Ne ei jotain niinku ihan selvä. Tuossa Sanna Ukkolan haastattelussa ne vähän jäi avoimia kysymyksiä. Että ei ainakaan sellaisesta selkeästä konservatiivilta tuntunut, että pienellä varauksella tosiaan vielä. Mutta se oli hyvä, niin toi Paavo Väyrynen korkeasta jäästä huolimatta, ne kyllä taas antoi aika hyvän haastattelun tuossa puheenaihe 400 tasa 400 siinä jaksossa. Kannattaa katsoa ne. Kyllä aika hyvin ne vastaili kysymyksiin ja perusteli aika hyvin et ei nekään ihan niinku täysin huuhata ne hänäkään ajatukset missään nimessä, että mutta tämmöstä tällä kertaa ne mutta Aaltola on pikkusen vähän menettänyt osakkeita meikäläisen tässä omassa presidenttipelissä, että no eipä muuta tällä kertaa, heippa!